Moi. Kannattaa skeitata. Se on tosi kivaa, mutta no niin, mä näytän tänään nyt juttuja tästä skeitistä. Mulla on tuolla 1 tarra ja näin. Voin nostaa tästä laudan vettä. Näin. Mä voin näyttää, miten vedetään toi Olli ja kaikki muita. Näytän vaan näillä kengillä. Tässä on nuo kengät. Kannattaa ostaa lakait. Koska lakait on hyvät. Tämä ihan tuo. Kun toi jalka nostaa niin tätä. Niin tämä jalka vetää niin kuin tällaisen saat. Älkää skuutelko, se on tylsää. Moikka!